Ja se tuli ihan hirveätä vauhtia sieltä, kaahas sieltä. Ja kyllähän se oli tosiaan se meidän bussikuski. Eli kun me oltiin juostu toiseen suuntaan, niin tämä bussikuski nyt kaahaa meidän ohitse aivan toiseen suuntaan. Taas sillä, että nonne. No siinä piti sitä äkkiä pohtia, että pitäisikö meidän nyt sittenkin lähteä juoksemaan ton bussikuskin perään, sen auton perään. Mutta sitten tuli itse semmoinen fiilis, että ei hitto, en mä kyllä ala juokseen täällä kylässä kissan kanssa edestakaisin bussikuskien perässä, kun ne kaahaa mihin sattuu ja bussi lähtee mistä sattuu. Että me jäädään nyt ihan vaan tähän odotteleen sitä bussia. No niin, nyt tähän pysähtyi toinen bussi ja se sanoi, että hypätkää kyytiin, lähdetään metsästään sitä toista bussia. Joo. Nyt se soittelee sen toisen bussikuskin kanssa ja nyt me etsitään sitä toista bussia täältä kylästä kai. En tiedä mitä täällä tapahtuu.